Perhoskerääjä on Joel Haahtelan 5. romaani ja se ilmestyi vuonna 2006. Kirjan päähenkilönä on mies, jonka nimeä ei mainita. Mies saa asianajajaltaan kirjeen, jossa kerrotaan, että hän on perinyt Suomen saksalaiselta Henri Rutsiskalta talon. Mies ei kuitenkaan tunne ketään sen nimistä henkilöä, hänellä ei ole minkäänlaista suhdetta Henri Rutsiskaan, eikä hän voi ymmärtää, miksi hänen nimensä on testamentissa. Talo, jonka mies peri, sijaitsee Syyriassa villiintyneen puutarhan ympäröimänä ja näyttää lähes hylätyltä. Talosta löytyy valtava perhoskokoelma ja sen kirjasto on täynnä perhosaiheista kirjallisuutta. Mies löytää nipun kirjeitä Anna Prinz-nimiseltä saksalaisnaiselta sekä Henrin päiväkirjan, josta selviää, että hän on ollut intohimoinen perhoskerääjä, joka on kierrellyt ympäri Eurooppaa harvinaisten perhoslajien perässä. Mies lähtee päiväkirjamerkintöjen johdattamalle matkalle Saksaan, Italian Gardajärvelle sekä lopulta Kreetalle. Matka johdattaa hänet lähemmäksi Henri Rutsiskaa ja tähän liittyviä arvoituksia, mutta pakottaa hän miehen myös kohtaamaan oman menneisyytensä. Haahtelan käyttämä kaunis, lähes runollinen kieli sekä viipyilevä kuvailu ja tunnelmien vangitseminen tekevät tästä lukuelämyksestä lumoavan.